On erittäin surullista tietää, että tämä viesti ei saavuta monien ihmisten sydämiä, joten huudamme sinua. Lopeta kaikki tekemäsi ja jaa linkki tähän videoon niille, jotka todella tarvitsevat tai pitävät tästä sisällöstä, Herra, kun jokainen päivä alkaa ja uusi mahdollisuus annetaan. Tiedän, että kaikki mitä minulla on, tulee sinulta. Kiitän sinua jokaisesta hetkestä, jokaisesta hengenvedosta ja jokaisesta askeleesta, jonka voin ottaa sinun voimasi ja armosi avulla. Sinä olet kaiken hyvän antaja, ja sydämeni on täynnä kiitollisuutta siitä, että saan kulkea sinun johdatuksessasi. Pyhä Henki, muistuta minua, että jokainen uusi päivä on lahja. Se on mahdollisuus aloittaa uudelleen, tehdä parannus, rakastaa syvemmin ja palvella vilpittömämmin. Auta minua pysymään kiitollisena ja näkemään jokainen hetki mahdollisuutena kunnioittaa sinua teoissani, sanoissani ja ajatuksissani. Herra, anna minulle rohkeutta elää totuudessasi. Tämä maailma on täynnä väärää valoa ja harhaanjohtavia lupauksia, mutta sinä olet ainoa todellinen valo. Sinun valossasi näen tien, ja sinun totuudessasi löydän rauhan. Anna minun sydämeni pysyä vahvana, vaikka ympärilläni olisi pimeyttä. Tiedän, että sinä olet kanssani jokaisessa hetkessä, eikä minun tarvitse pelätä. Sinun rakkautesi on muuttanut elämäni. Ennen kuin tunsin sinut, sydämeni oli levoton, mutta nyt tiedän, että sinä olet turvani ja rauhani. Anna minun jakaa tätä rakkautta muille. Avaa minun sydämeni näkemään toisten tarpeet ja anna minulle viisaus ja myötätunto vastata niihin tavalla, joka heijastaa sinun armoasi ja hyvyyttäsi. Herra, kun askeleeni tuntuvat raskailta ja tie mutkikkaalta, tiedän, että sinä kannat minua. Sinä olet luvannut olla minun kanssani aina, ja tämä lupaus antaa minulle voimaa jatkaa. Sinun armosi on kyllin suuri kantamaan kaikki taakkani, ja sinun rakkautesi on tarpeeksi syvä täyttämään jokaisen sydämeni kaipauksen. Pyhä Henki, täytä minut ilolla, joka ei perustu olosuhteisiin, vaan sinun läsnäoloosi. Anna minun iloita, vaikka elämässäni olisi haasteita, sillä tiedän, että sinä olet suuri ja voimallinen Jumala. Sinä voit kääntää kaiken hyväksi, ja sinä olet aina uskollinen lupauksillesi. Herra, opeta minua näkemään elämäni sinun näkökulmastasi. Usein keskityn vain siihen, mitä puuttuu tai mikä ei ole täydellistä, mutta sinä näet koko kuvan. Anna minun sydämeni levätä siinä varmuudessa, että sinä tiedät kaiken ja että suunnitelmasi ovat aina minua varten. Sinä olet Jumala, joka voi muuttaa sydämet, avata suljetut ovet ja tuoda rauhan sinne, missä sitä ei ollut. Rukoilen, että annat minulle rohkeuden ottaa vastaan kaikki, mitä sinä haluat antaa. Avaa minun silmäni näkemään ne mahdollisuudet, jotka olet asettanut eteeni, ja anna minulle sydän, joka on valmis seuraamaan sinun johdatustasi. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle arvon ja tarkoituksen. Minua ei ole luotu sattumalta, vaan sinun suunnitelmallasi. Haluan käyttää lahjojani ja kykyjäni sinun kunniaksesi ja jakaa sinun rakkauttasi maailmassa. Auta minua löytämään ne tavat, joilla voin parhaiten palvella sinua ja olla siunauksena muille. Pyhä Henki, jatka työtäsi elämässäni. Tiedän, että en ole vielä valmis, mutta sinä teet työtäni loppuun asti. Anna minun olla avoin sinun ohjauksellesi ja oppia jokaisesta hetkestä, jonka olet antanut minulle. Haluan olla astia, jonka kautta sinun valosi ja rakkautesi voivat virrata maailmaan. Herra, kiitos siitä, että sinä olet aina sama. Sinun uskollisuutesi ei koskaan horju ja sinun rakkautesi on ikuinen. Tämän totuuden varassa voin seistä vakaana riippumatta siitä, mitä elämässäni tapahtuu. Sinä olet minun Jumalani ja minä luotan sinuun kaikessa. Herra, muistuta minua jokaisessa hetkessä siitä, että sinun suunnitelmasi minua varten ovat suuremmat kuin voin kuvitella. Vaikka en aina ymmärrä polkua, jolla olen, tiedän, että sinä näet kaiken ja johdatat askeleitani. Sinun lupauksesi ovat varmoja ja ne antavat minulle toivon, joka ei horju. Kun katson tulevaisuuteen, haluan pitää sydämeni avoimena sinun johdatuksellesi ja olla valmis ottamaan vastaan kaiken,
mitä olet minulle varannut. Pyhä Henki, anna minulle rauha keskellä kiirettä ja epävarmuutta. Usein elämä vie mukanaan niin, että unohdan pysähtyä ja kuunnella sinun ääntäsi. Auta minua hidastamaan, pysähtymään sinun läsnäolossasi ja löytämään rauhan, joka tulee vain sinulta. Sinun läsnäolosi on kuin ankkuri, joka pitää minut paikoillani, vaikka ympärilläni myrskyäisi. Herra, anna minulle sydän, joka on täynnä kiitollisuutta. Liian usein keskityn vain siihen, mitä minulta puuttuu, mutta sinä olet antanut minulle niin paljon enemmän kuin osaan pyytää. Auta minua näkemään jokainen siunauksesi, niin pienet kuin suuretkin, ja opeta minua arvostamaan niitä. Kiitos elämästä, kiitos ystävistä, kiitos perheestä ja kiitos siitä, että sinä olet aina lähelläni. Herra, anna minulle voimaa rakastaa niitäkin, joita on vaikea rakastaa. Usein on helpompaa rakentaa muureja kuin siltoja, mutta tiedän, että sinä olet kutsunut minut olemaan sinun rakkautesi heijastus. Auta minua kohtaamaan jokainen ihminen sinun silmilläsi, arvostaen ja kunnioittaen, ja olemaan valmis antamaan anteeksi aivan kuten sinäkin olet antanut anteeksi minulle. Pyhä Henki, varjele ajatuksiani ja sydäntäni. On niin helppoa eksyä maailman houkutuksiin ja unohtaa, mikä on todella tärkeää. Auta minua pitämään katseeni kiinnitettynä sinuun ja muistamaan, että todellinen täyttymys löytyy vain sinun läheisyydestäsi. Anna minun sydämeni olla kuin hedelmällinen maa, jossa sinun totuutesi voi juurtua syvälle ja kantaa runsasta hedelmää. Herra, rukoilen, että vahvistat minua elämän haasteiden keskellä. Vaikka olosuhteet voivat olla vaikeita, tiedän, että sinä olet aina kanssani. Sinun voimasi ei koskaan lopu ja sinun armosi riittää jokaiseen tilanteeseen. Auta minua luottamaan siihen, että kaikki mitä kohtaan on osa suurempaa suunnitelmaa, joka lopulta tuo kunniaa sinulle. Sinä olet Jumala, joka parantaa haavat ja tuo rauhan. Rukoilen, että sinun rakkautesi voisi täyttää sydämeni jokaisen kolkan ja parantaa ne kohdat, jotka ovat rikkinäisiä. Sinä olet antanut minulle uuden elämän ja haluan elää sitä täysillä sinun johdatuksessasi ja sinun kunniaksesi. Herra, opeta minua olemaan valo ja suola maailmassa. Anna minun elämäni olla todistus sinun hyvyydestäsi, jotta muutkin voisivat nähdä, kuka sinä olet. Anna minun jokaisen teon ja sanan johtaa muita lähemmäs sinua ja tuoda toivoa niille, jotka sitä kaipaavat. Pyhä Henki, muistuta minua, että en ole yksin. Sinä olet aina kanssani, johdatat ja rohkaiset, vaikka en sitä aina huomaisikaan. Kiitos siitä, että voin luottaa sinuun kaikessa ja löytää sinussa kaiken, mitä tarvitsen. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä mahdollisuuksia ja tarkoitusta. Haluan käyttää jokaisen hetken viisaasti, elää sinun tahtosi mukaan ja olla siunauksena muille. Sinä olet minun Jumalani, ja minä rakastan sinua koko sydämestäni. Herra, kiitos siitä, että olet kantanut minua jokaisessa elämäni hetkessä. Jokainen vuosi, jokainen päivä ja jokainen hetki on ollut sinun hallinnassasi, ja tiedän, että sinä et koskaan jätä minua yksin. Sinä olet aina valppaana valmiina suojelemaan ja ohjaamaan minua. Sinun uskollisuutesi on ikuista, ja se on kallio, jolle voin rakentaa elämäni. Pyhä Henki, anna minulle sydän, joka pysyy nöyränä sinun edessäsi. Usein maailma yrittää täyttää minut ylpeydellä ja itsevarmuudella, mutta tiedän, että ilman sinua en ole mitään. Sinä olet lähteeni, ja sinun voimasi on se, joka kannattelee minua. Auta minua muistamaan, että jokainen hyvä asia elämässäni tulee sinulta ja kiittämään sinua jokaisesta siunauksesta. Herra, opeta minua etsimään sinun tahtoasi kaikessa, mitä teen. Usein teen päätöksiä oman ymmärrykseni varassa, mutta haluan oppia luottamaan sinuun täysin. Sinä näet sen, mitä minä en näe, ja tiedät, mikä on parasta minulle. Johdata minua joka askeleella, jotta voin kulkea tietä, joka johtaa sinun suunnitelmasi täyttymykseen. Anna minun sydämeni olla avoin muutokselle, Herra. Tiedän, että kasvu vaatii mukavuusalueeltani poistumista, mutta luotan siihen, että kaikki mitä teet on minun parhaakseni. Sinä olet kuin taiteilija, joka muotoilee savesta mestariteoksen,
ja haluan olla savi sinun käsissäsi. Tee minusta sellainen, joka heijastaa sinun kirkkauttasi. Pyhä Henki, muistuta minua levon ja hiljaisuuden tärkeydestä. Usein annan kiireen ja huolien täyttää mieleni, mutta tiedän, että todellinen rauha löytyy vain sinun läsnäolostasi. Auta minua löytämään aikaa olla hiljaa sinun edessäsi, kuunnella ääntäsi ja antaa sinun uudistaa voimani. Sinun läsnäolossasi voin löytää kaiken, mitä tarvitsen. Herra, anna minulle voimaa seisoa vahvana silloin, kun kohtaan vaikeuksia. Vaikka joskus tuntuu, että haasteet ovat liian suuria, tiedän, että sinä olet kanssani. Sinun voimasi täydentyy minun heikkoudessani, ja sinun armosi riittää jokaiseen tilanteeseen. Kiitos siitä, että sinun lupauksesi ovat muuttumattomia ja että voin luottaa sinuun kaikessa. Sinä olet Jumala, joka tuo valon pimeyteen. Kun elämäni tuntuu raskaalta ja polkuni epäselvältä, sinun valosi valaisee tieni. Sinun sanasi on kuin majakka, joka ohjaa minut turvallisesti satamaan. Auta minua pysymään uskollisena sinulle, vaikka maailma yrittäisi houkutella minut pois sinun luotasi. Herra, rukoilen, että annat minulle sydämen, joka rakastaa vilpittömästi ja antaa ehdoitta. Sinä olet näyttänyt meille täydellisen rakkauden esimerkin ja haluan oppia rakastamaan samalla tavalla. Anna minun sanani ja tekoni tuoda toivoa ja parannusta niille, jotka sitä eniten tarvitsevat. Käytä minua välikappaleena, joka välittää sinun rakkautesi ja armosi tähän maailmaan. Pyhä Henki, jatka työtäsi minussa. Puhdista sydämeni, vahvista uskoani ja anna minulle halu elää todeksi se kutsu, jonka olet minulle antanut. Haluan, että jokainen hetki elämässäni on sinun kunniaksesi ja että jokainen päätökseni heijastaa sinun totuuttasi. Kiitos siitä, että olet uskollinen ja että et koskaan luovuta minun suhteeni. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä tarkoitusta ja toivoa. Haluan elää jokaisen päivän niin, että se tuo kunniaa sinulle. Sinä olet minun turvani, voimani ja iloni. Sinun läsnäolossasi voin löytää rauhan, joka ylittää kaiken ymmärryksen, ja toivon, joka kantaa minua läpi elämän myrskyjen. Sinä olet rakastava isä, joka pitää aina huolta lapsistaan. Kiitos siitä, että saan olla sinun lapsesi ja että voin luottaa siihen, että sinä olet aina minun kanssani. Anna minun elää elämäni kiitollisena, luottaen siihen, että sinun suunnitelmasi minua varten ovat aina hyviä. Herra, kiitos siitä, että sinä et koskaan väsy rakastamaan ja kantamaan minua. Sinun rakkautesi on kuin valtameri, loputon ja ääretön. Sinä tiedät kaiken minusta, jokaisen ajatukseni, jokaisen pelkoni ja jokaisen toiveeni, ja silti rakastat minua täydellisesti. Tämä tietoisuus antaa minulle voimaa ja rohkeutta kulkea eteenpäin, vaikka tie tuntuisi vaikealta. Pyhä Henki, anna minulle viisaus ymmärtää, mitä minulta odotat. Usein sydämeni on levoton ja kaipaa ohjausta, mutta tiedän, että sinä olet aina valmis johtamaan minua. Auta minua pysymään avoimena sinun johdatuksellesi ja oppimaan luottamaan sinuun enemmän jokaisessa hetkessä. Anna minun kuulla sinun äänesi selkeästi, jotta voisin kulkea polkua, joka vie lähemmäksi sinua. Herra, muistuta minua siitä, että elämässäni jokaisella askeleella on merkitys. Vaikka joskus tuntuu, että en etene tarpeeksi nopeasti tai että en ole tarpeeksi hyvä, tiedän, että sinä näet kaiken eri tavalla. Sinä näet sydämeni, et saavutuksiani, ja tämä totuus antaa minulle levon. Auta minua muistamaan, että arvoni ei tule siitä, mitä teen, vaan siitä, kuka olen sinussa. Sinä olet Jumala, joka tekee kaiken uudeksi. Tiedän, että et ole vielä valmis kanssani ja haluan antaa elämäni sinun käsiisi. Muotoile minua, puhdista minua ja tee minusta sellainen, joka heijastaa sinun kirkkauttasi. Anna minun sydämeni olla altis muutokselle ja valmis hyväksymään sinun tahtosi kaikilla elämäni alueilla. Pyhä Henki, opeta minua pysymään nöyränä ja riippuvaisena sinusta. Usein yritän selviytyä omassa voimassani, mutta tiedän, että ilman sinua en voi tehdä mitään. Sinä olet minun voimani lähde ja se, joka kantaa minut silloin, kun en itse jaksa. Kiitos siitä, että sinun voimasi ei koskaan lopu
ja että sinun armosi on aina riittävä. Herra, anna minulle rohkeutta luopua siitä, mikä ei ole hyväksi minulle. On asioita, joihin olen kiintynyt, mutta jotka estävät minua lähestymästä sinua. Auta minua päästämään irti kaikesta, mikä vie huomioni pois sinusta, ja täytä minut sillä, mikä on sinun tahtosi mukaista. Anna sydämelleni halu palvella sinua täydestä sydämestäni ja elää elämää, joka tuo kunniaa sinulle. Sinä olet Jumala, joka näkee jokaisen tarpeeni ja täyttää ne omalla täydellisellä tavallasi. Kiitos siitä, että voin luottaa sinuun kaikessa. Vaikka joskus en ymmärrä, miksi asiat tapahtuvat niin kuin ne tapahtuvat, tiedän, että sinä olet aina hallinnassa. Sinun suunnitelmasi ovat aina parhaita, ja haluan oppia lepäämään siinä varmuudessa, että sinä tiedät kaiken. Pyhä Henki, varjele sydämeni katkeruudelta ja epäilykseltä. Maailma yrittää usein kylvää epäuskoa ja pelkoa, mutta tiedän, että sinä olet suurempi kuin mikään, mitä kohtaan. Auta minua pitämään katseeni sinussa ja muistamaan, että sinä olet aina uskollinen. Sinun lupauksesi eivät koskaan petä, ja tämä totuus antaa minulle rauhan. Herra, rukoilen niiden puolesta, jotka kamppailevat uskon ja toivon kanssa. Monet tuntevat itsensä eksyneiksi ja yksinäisiksi, mutta tiedän, että sinä voit antaa heille uuden alun. Käytä minua olemaan valona heidän elämässään ja tuomaan heille sinun rakkautesi ja totuutesi. Anna minun elää niin, että muut voivat nähdä sinut minussa ja haluavat tuntea sinut paremmin. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä mahdollisuuksia kasvaa ja oppia. Haluan käyttää jokaisen hetken viisaasti ja elää tavalla, joka miellyttää sinua. Sinä olet minun turvani, voimani ja toivoni, ja haluan elää elämääni sinun kunniaksesi. Herra, kiitos siitä, että vaikka elämässäni on ollut epävarmuutta ja haasteita, sinun uskollisuutesi ei ole koskaan muuttunut. Sinä olet aina ollut läsnä, vaikka en olisi sitä itse ymmärtänyt. Sinun rakkautesi ympäröi minut ja muistuttaa minua siitä, että sinun suunnitelmasi ovat aina parempia kuin omani. Auta minua luottamaan sinuun silloinkin, kun en näe selkeästi, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Pyhä Henki, anna minun sydämelleni rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Usein elämä voi tuntua kaoottiselta, mutta tiedän, että sinun läsnäolossasi löydän levon. Auta minua hiljentämään mieleni ja kuuntelemaan sinun ääntäsi. Sinä puhut rauhassa ja hiljaisuudessa, ja haluan oppia tuntemaan sinun läsnäolosi joka hetki. Herra, anna minulle voimaa olla kiitollinen kaikissa tilanteissa. Mä tiedän, että elämässäni on hetkiä, jolloin on vaikea nähdä hyviä asioita, mutta sinä olet aina antanut minulle enemmän kuin ansaitsen. Sinä olet antanut minulle elämän, toivon ja tarkoituksen, ja nämä lahjat ovat mittaamattoman arvokkaita. Kiitos siitä, että olet aina valmis antamaan minulle kaiken, mitä tarvitsen, oikeaan aikaan. Sinä olet Jumala, joka tuo valon pimeyteen. Kun elämässäni on hetkiä, jolloin en näe tietä eteenpäin, sinun valosi ohjaa minut. Sinä et koskaan jätä minua yksin vaeltamaan, vaan kuljet aina vierelläni. Tämä tietoisuus antaa minulle rohkeuden ja toivon, vaikka maailma ympärilläni tuntuisi epävarmalta. Pyhä Henki, anna minulle ymmärrys siitä, että elämässäni jokaisella kohtaamisella on merkitys. Usein kiireen keskellä saatan unohtaa, että jokainen ihminen, jonka tapaan, on sinulle rakas. Auta minua kohtelemaan muita sinun rakkautesi ja myötätuntosi kautta. Anna minun olla siunauksena niille, jotka ympäröivät minua, ja muistuttaa heitä siitä, että sinä olet aina heidän kanssaan. Herra, muistuta minua siitä, että kaikki hyvä tulee sinulta. Vaikka elämässäni olisi saavutuksia tai menestystä, tiedän, että ilman sinua en olisi mitään. Sinä olet lähteeni, ja kaikki mitä minulla on sinun armosi lahjaa. Auta minua pysymään nöyränä ja muistamaan, että jokainen hyvä lahja on sinulta peräisin. Kun katson ympärilleni, näen maailmassa niin paljon tarpeita ja kipua. Herra, anna minulle sydän, joka murtuu niiden asioiden edessä, jotka murtavat sinunkin sydämesi. Auta minua olemaan valmis toimimaan, auttamaan ja palvelemaan, missä tahansa minua tarvitaan. Anna minun elää elämää, joka tuo kunniaa sinulle
ja tuo valoa sinne, missä sitä tarvitaan eniten. Pyhä Henki, varjele sydämeni kaikelta, mikä yrittää vetää minut pois sinusta. Tämä maailma on täynnä häiriötekijöitä ja houkutuksia, mutta tiedän, että sinä olet ainoa, joka voi täyttää sydämeni kaipauksen. Anna minun pysyä keskittyneenä sinuun ja muistuttaa itseäni siitä, että todellinen rauha ja ilo löytyvät vain sinun läsnäolostasi. Herra, rukoilen niiden puolesta, jotka ovat kadottaneet toivonsa. Monet tuntevat itsensä hylätyiksi ja yksinäisiksi, mutta tiedän, että sinä olet heidän kanssaan. Anna heidän tuntea sinun läsnäolosi ja rakkautesi niin voimakkaasti, että se muuttaa heidän elämänsä. Käytä minua välineenä, jonka kautta sinun rakkautesi ja valosi voivat koskettaa heidän sydämiään. Kiitos Herra siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä tarkoitusta ja mahdollisuuksia. Haluan käyttää jokaisen hetken niin, että se tuo kunniaa sinulle. Sinä olet elämäni valo, ja haluan kulkea polkua, joka johtaa lähemmäksi sinua jokaisella askeleella. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle jokaisessa päivässä uuden alun. Sinun armosi uudistuu joka aamu, ja se on kuin valo, joka hajottaa kaiken pimeyden. Tiedän, että riippumatta siitä, mitä elämässäni tapahtuu, sinä olet aina kanssani. Sinä olet se kallio, jolle voin rakentaa elämäni, ja sinun uskollisuutesi antaa minulle voimaa kohdata jokaisen päivän haasteet. Pyhä Henki, täytä sydämeni ilolla, joka tulee yksin sinulta. Maailma tarjoaa vain hetkellisiä iloja, mutta sinun läsnäolosi tuo rauhan, joka kestää kaiken. Auta minua löytämään iloa pienistäkin asioista ja muistamaan, että sinä olet kaiken hyvän lähde. Anna minun sydämeni laulaa kiitosta sinulle joka päivä, riippumatta olosuhteistani. Herra, anna minulle sydän, joka on herkkä sinun johdatuksellesi. Usein elämä voi tuntua kiireiseltä, ja unohdan pysähtyä ja kuunnella sinun ääntäsi. Auta minua hiljentymään ja antamaan sinulle aikaa. Haluan oppia tuntemaan sinut syvemmin ja löytämään sinun tahtosi jokaiselle elämäni alueelle. Johdata minua polulla, joka johtaa lähemmäksi sinua. Sinä olet Jumala, joka muuttaa elämät. Kiitos siitä, että olet muuttanut myös minun elämäni. Ennen kuin tunsin sinut, sydämeni oli täynnä epävarmuutta ja levottomuutta, mutta sinun rakkautesi on tuonut rauhan, jota en tiennyt olevan olemassa. Haluan jakaa tätä rauhaa ja toivoa muille, jotta hekin voivat kokea sinun rakkautesi voiman. Pyhä Henki, muistuta minua siitä, että jokainen kohtaaminen ja jokainen hetki on mahdollisuus palvella sinua. Usein saatan olla niin keskittynyt omiin asioihini, että unohdan huomioida ympärilläni olevat ihmiset. Auta minua näkemään heidän tarpeensa ja olemaan väline, jonka kautta sinun rakkautesi voi koskettaa heidän elämäänsä. Anna minun olla valo, joka johtaa heidät lähemmäksi sinua. Herra, anna minulle voimaa vastustaa kiusauksia, jotka yrittävät vetää minut pois sinun luotasi. Tämä maailma tarjoaa niin monia asioita, jotka näyttävät houkuttelevilta, mutta tiedän, että todellinen täyttymys löytyy vain sinusta. Pidä sydämeni keskittyneenä sinuun ja muistuta minua siitä, että kaikki muu on hetkellistä, mutta sinun rakkautesi kestää ikuisesti. Sinä olet antanut minulle lahjoja ja kykyjä, joita voin käyttää sinun kunniaksesi. Herra, auta minua löytämään se tapa, jolla voin parhaiten palvella sinua ja olla siunauksena muille. Anna minun elää elämäni niin, että se heijastaa sinun kirkkauttasi ja johtaa muita tuntemaan sinut. Pyhä Henki, puhdista sydämeni kaikesta, mikä ei tuo kunniaa sinulle. Usein kannan mukanani huolia, pelkoja ja epävarmuutta, jotka estävät minua lähestymästä sinua täysin. Auta minua päästämään irti näistä asioista ja antamaan ne sinun käsiisi. Sinä olet tarpeeksi voimakas kantamaan kaikki taakkani ja haluan luottaa sinuun kaikessa. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle perheen ja ystäviä, jotka tukevat ja rakastavat minua. Kiitos heidän rohkaisustaan ja rukouksistaan, jotka ovat auttaneet minua kasvamaan uskossa. Rukoilen, että siunaat heitä ja vahvistat heidän uskoaan. Anna heidänkin sydämensä löytää rauha ja ilo, joka tulee vain sinulta. Kun elämä tuntuu raskaalta ja tulevaisuus epävarmalta, pidän kiinni siitä lupauksesta, että sinä olet aina kanssani.
Sinä olet valo pimeyden keskellä ja rauha myrskyssä. Sinä olet Jumala, joka ei koskaan muutu, ja tämä tieto antaa minulle voimaa jatkaa eteenpäin. Kiitos siitä, että olet aina uskollinen, Herra. Herra, kiitos siitä, että olet aina lähellä, vaikka en sitä aina huomaisikaan. Sinun rakkautesi ympäröi minut jokaisessa hetkessä, ja sinä olet aina valmis kuuntelemaan, kun käännyn sinun puoleesi. Tiedän, että rukoukseni eivät koskaan mene kuuroille korville. Sinä kuulet jokaisen sanan ja jopa ne tunteet, joita en osaa pukea sanoiksi. Sinä tunnet sydämeni paremmin kuin minä itse. Pyhä Henki, anna minun sydämelleni herkkyys kuulla sinun ääntäsi kaiken maailman melun keskellä. Usein kiire ja huoli täyttävät mieleni, mutta haluan oppia erottamaan sinun lempeän kutsusi. Auta minua löytämään rauha sinun läsnäolostasi ja muistamaan, että sinun tahtosi on aina paras mahdollinen. Johdata askeleitani, Herra, niin etten eksyisi polulta, jonka olet minulle suunnitellut. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle toivon tulevaisuudesta. Vaikka elämässäni olisi haasteita ja epävarmuutta, tiedän, että sinun suunnitelmasi minua varten ovat hyvät. Sinä et koskaan jätä minua yksin, ja tämä lupaus antaa minulle rohkeuden kohdata tulevat päivät. Haluan luottaa siihen, että sinä olet jo valmistanut tien edelleni, ja että jokainen askel, jonka otan, vie minua lähemmäksi sinun tarkoitustasi. Sinä olet Jumala, joka parantaa haavat ja tuo rauhan rikkoutuneisiin sydämiin. Kiitos siitä, että olet tehnyt tämän myös minun elämässäni. Sinä olet ottanut kaikki ne osat minusta, jotka olivat särkyneet, ja rakentanut niistä jotain kaunista. Sinun rakkautesi ei koskaan epäonnistu, ja se muistuttaa minua siitä, että mikään ei ole mahdotonta sinulle. Pyhä Henki, opeta minua olemaan kiitollinen myös koettelemuksista. Tiedän, että jokainen vaikeus on tilaisuus kasvaa ja oppia. Vaikka en aina ymmärrä, miksi asiat tapahtuvat, luotan siihen, että sinä käytät kaikkea minun parhaakseni. Sinun suunnitelmasi ovat aina suurempia ja parempia kuin voin käsittää, ja haluan oppia lepäämään sinun lupauksissasi, vaikka olosuhteet näyttäisivätkin synkiltä. Herra, anna minulle sydän, joka on avoin muutokselle. Usein pelkään tuntematonta ja pidän kiinni asioista, jotka eivät ole hyväksi minulle, mutta tiedän, että sinä olet uskollinen ja hyvä. Sinä tiedät, mitä tarvitsen, ja haluan oppia luottamaan siihen, että kaikki, mitä annat tai otat pois, on osa suurempaa suunnitelmaa. Tee minusta henkilö, joka heijastaa sinun rakkauttasi ja totuuttasi jokaisessa tilanteessa. Sinä olet antanut minulle niin paljon, Herra. En ansaitse sitä, mutta sinun armosi on riittänyt jokaiseen hetkeen. Kiitos jokaisesta siunauksesta, niin pienistä kuin suurista, jotka olet tuonut elämääni. Kiitos siitä, että olet antanut minulle perheen, ystäviä ja ennen kaikkea sinun rakkautesi. Sinun armosi on suurin lahja, jonka olen koskaan saanut, ja haluan elää elämääni kiitollisena siitä. Pyhä Henki, varjele sydäntäni, että se pysyy puhtaana ja keskittyneenä sinuun. Tiedän, että maailman houkutukset yrittävät vetää minut pois sinun luotasi, mutta haluan pitää katseeni sinussa. Anna minulle voimaa vastustaa kiusauksia ja pysyä uskollisena sinun sanallesi. Sinä olet ainoa, joka voi täyttää sydämeni syvimmät kaipaukset. Herra, rukoilen, että annat minulle rohkeutta elää uskoni todeksi. Tämä maailma voi olla haastava paikka niille, jotka seuraavat sinua, mutta tiedän, että sinä olet minun kanssani. Sinä annat minulle voiman seistä vahvana, vaikka ympärilläni olisi vastustusta. Auta minua olemaan valo, joka johtaa muita sinun luoksesi, ja todistus siitä, mitä sinun rakkautesi voi tehdä. Kiitos Herra siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä mahdollisuuksia kasvaa ja oppia. Haluan käyttää jokaisen hetken viisaasti ja elää tavalla, joka tuo kunniaa sinulle. Sinä olet minun turvani, voimani ja iloni, ja haluan kulkea polkua, joka johtaa lähemmäksi sinua jokaisella askeleella. Herra, kiitos siitä, että elämäni jokainen päivä on osa sinun suurta suunnitelmaasi. Vaikka joskus tuntuu siltä, etten ymmärrä kaikkea, voin levätä siinä varmuudessa, että sinä tiedät kaiken. Sinä olet alusta loppuun hallitsija, ja sinun tahtosi on aina hyvä ja täydellinen. Anna minun sydämelleni luottamus siihen, että kaikki mitä tapahtuu,
on sinun käsissäsi. Pyhä Henki, johdata minua oikealle tielle, kun päätän elämäni asioista. Usein mieleni on täynnä epävarmuutta ja pelkoa tulevasta, mutta haluan oppia kuuntelemaan sinun ääntäsi. Anna minulle viisautta erottaa oikea väärästä ja rohkeutta valita sinun tahtosi mukainen polku, vaikka se ei olisi helppo. Sinä olet minun oppaani, ja tiedän, että sinun johdatuksessasi voin kulkea turvallisesti. Herra, muistuta minua joka päivä siitä, että sinä olet aina kanssani. Vaikka maailma ympärilläni muuttuu ja ihmiset voivat pettää, sinä et koskaan hylkää minua. Sinä olet uskollinen isä, joka pitää huolta lapsistaan. Tämän totuuden varassa voin elää ilman pelkoa ja epäilyksiä, tietäen, että sinä olet aina vierelläni. Sinä olet Jumala, joka antaa toivon myös pimeyden keskellä. Kun tulevaisuus näyttää epävarmalta, tiedän, että sinä olet valmistellut jokaisen askeleen edelleni. Sinä olet valo, joka valaisee tieni, ja rauha, joka täyttää sydämeni. Anna minun oppia lepäämään sinun lupauksissasi ja muistamaan, että sinun suunnitelmasi ovat aina suuremmat kuin omani. Pyhä Henki, täytä sydämeni ilolla, joka tulee vain sinulta. Maailman tarjoamat ilot ovat ohimeneviä, mutta sinun läsnäolosi tuo rauhan, joka kestää kaiken. Anna minun oppia iloitsemaan jokaisesta hetkestä ja olemaan kiitollinen kaikista lahjoista, jotka olet antanut. Sinun rakkautesi ja armossasi löydän todellisen ilon. Herra, anna minulle sydän, joka on valmis antamaan ja palvelemaan. Usein olen niin keskittynyt omiin tarpeisiini, että unohdan ympärilläni olevat ihmiset. Auta minua näkemään heidän tarpeensa sinun silmilläsi ja olemaan siunauksena heidän elämässään. Sinun rakkautesi kautta voin olla valona ja toivona niille, jotka sitä eniten kaipaavat. Sinä olet Jumala, joka tekee kaiken uudeksi. Kiitos siitä, että olet tehnyt myös minun elämässäni uutta. Sinä olet antanut minulle mahdollisuuden aloittaa alusta, ja sinun armosi kautta voin kasvaa ja oppia joka päivä. Haluan elää elämääni niin, että se tuo kunniaa sinulle ja heijastaa sinun hyvyyttäsi. Pyhä Henki, muistuta minua siitä, että en ole yksin. Usein elämä voi tuntua raskaalta, mutta tiedän, että sinä olet aina kanssani. Sinä olet voimani, kun olen heikko, ja rauhani, kun olen levoton. Anna minun oppia luottamaan sinuun kaikessa ja lepäämään sinun uskollisuudessasi. Herra, kiitos siitä, että olet antanut minulle elämän, joka on täynnä mahdollisuuksia. Haluan käyttää jokaisen hetken viisaasti ja elää niin, että se tuo kunniaa sinulle. Sinä olet elämäni valo ja toivo, ja haluan kulkea polkua, joka vie minut lähemmäksi sinua jokaisella askeleella. Tulemme eteesi kiitollisin sydämin, tietäen, että sinä olet suuri, rakastava ja uskollinen Jumala. Kiitos siitä, että olet kanssamme jokaisessa hetkessä, johdatat meitä poluilla, joita emme aina ymmärrä, ja vahvistat meitä silloin, kun tunnemme olevamme heikkoja. Herra, tänään pyydämme, että sinun pyhä henkesi täyttää sydämemme uudella ilolla, rauhalla ja toivolla. Sinä olet antanut meille voiman voittaa kaikki haasteet ja rohkeuden kohdata jokainen uusi päivä. Anna meidän elämämme heijastaa sinun rakkauttasi ja totuuttasi niin, että muutkin voivat nähdä sinut meissä. Pyydämme, että siunaat jokaista, joka kuulee tämän rukouksen. Kosketa heidän sydämiään, anna heidän tuntea sinun läsnäolosi ja muistuta heitä siitä, että sinä olet aina heidän kanssaan. Herra, kutsut meitä levittämään sinun sanaasi ja olemaan valona maailmassa. Kiitos tästä tilaisuudesta käyttää tätä videota keinona jakaa sinun rakkautesi ja totuutesi. Pyydämme, että jokainen, joka katsoo tämän, kokee sydämessään muutoksen ja löytää tiensä lähemmäksi sinua. Aamen. Ystävä, jos tämä rukous kosketti sydäntäsi, kirjoita aamen kommentteihin ja jaa ajatuksesi tai rukouspyyntösi. Tämä pieni teko voi olla alku suurelle muutokselle elämässäsi ja elämässäsi niillä, jotka sen näkevät. Jakamalla tämän videon ystävillesi, perheellesi tai jopa tuntemattomille, voit olla osa Jumalan suurta suunnitelmaa. Evankeliumi on hyvä uutinen, joka muuttaa sydämiä ja tuo toivoa. Ehkä juuri tämä video voi olla se, joka tuo valon jonkun elämään. Anna tämän olla todistus Jumalan rakkaudesta ja voimasta.
Kiitos, että olet osa tätä missiota. Olkaa siunattuja ja muistakaa, yhdessä voimme levittää Jumalan sanaa kaikkialle maailmaan.